Mä testaan tätä. Morjes. Mitä kuuluu, Kalli? Mitäs tänne pitkästä aikaa? Joo. Täällä ollaan. Hieno tavata, kun saadaan tänään Pauli nähdä näissä merkeissä. Kyllä. Ei olisi uskonut vielä 3 vuotta sitten. Ei ole. Että viimeksi ollaan nähty, niin siinä oli kaikkea muuta kuin iloa ja rauhaa. Siinä oli päihteitä ja väkivaltaa ja kaikkea mitä siihen liittyy päihdemaailmaan. Kaikkea sitä, mutta ei mitään, ei mitään Jumalasta. Kyllä. Se on jotenkin niin valtava kokemus tässä hetkessä, kun saadaan olla. Siinä kun näkee sen, mitä me oltiin ennen. Ja... Ei olisi aina uskonut, että tässä istutaan, kun ajatellaan 3 vuotta sitten. Ei se ole. Suurin piirtein riidoissa ja Kyllä. eikä mitään yhteistä. Nyt ei ole muuta kuin yhteistä. Aamen. Kyllä Jumalalle ei ole mikään mahdotonta eikä ole Jumalalle toivottomia tapauksia. Ei, kyllä se on pakko myöntää. Kyllä. Haluaisin sä kertoa mulle pikkusen omasta uskontulostasi. Miten sä oot tullut tähän päivään nyt? Samaan aikaan kun oltiin Saranmäessä, niin yksi ilta, ilta se oli, koin valtavan syyllisyyden tunteen. Että se ei jättänyt sitä rauhaa. Mä ajattelin, että jos ei tässä nyt mitään tunne. Kyllä mä nyt täällä ainakin yksin täällä sellisä uskallan rukoilla, että kun aikaisemmin oli hirveä ihmispaula ollut. Joo, kyllä. Niin kuin kaikenlainen uskontulo on. Niin koin, että nyt mä sellisä rukoilen ja pistin kädet ristiin rohkeasti ja vedin lumpiot lattiaan ja rukoilin, että jos se on Jeesus olemassa, että nyt tässä olisi valmista tapausta sitten valtakuntaan. Kyllä siitä asti, sen yö, mä nukuin kuin pikkulapsi ja tunsin, että on vapautunut. Ja sitten meni muutama päivä, niin sitten viikkoja, niin sitten pääsin Lepistö tuli käymään, Ari Lepistö tuli käymään evankelista ja sitten sai siinä tehdä synnin. Hän julisti sitten synnit anteeksi ja Aamen. sain sitä kautta. Sitten siitä alkoi kirkossa käyminen ja nyt ollaan joka sunnuntai vakioasiakas. Voitko ihan pikkusen kertoa lyhyesti, että mistä sä tuut ja mitä se sun elämä oli ennen? Kummosta se todella oli ennen kuin sä sait kohdata elämän Jeesuksen? Ei se ollut elämää. Se oli sitä päihdemaailmaa ja väkivaltaa, viinaa ja päihteitä ja ankaraa niin kuin kaikkea muuta kuin elämää. Että se oli linnassa välillä oltiin ja taas siviili ja tarkoitus oli kun pääsi siviiliin, että äkkiä pää täyteen. Ja siitä se jatkui sitten ihan viimeisiin vuosiin asti. Sullakin on paljon vankilavuosia takana. No kyllä, niitä 20 on jo. Joo, okei. Laitosvuosia 20. Joo. Että kyllä niitä on ihan tarpeeksi. Mutta kyllä se lähtökohta, mistä lähdetään ja missä ollaan tänä päivänä, vaikka ollaankin vankilassa. Niin mä oon sanonut, että niin silloin kun mä uskoon tulin vankilassa, niin sen jälkeen mä en ole päivääkään lusinut. Kiitos Ja Jumala. se on ihan totta, että kyllä se vapautti. Ei vapauttanut vastuusta, vaan vapautti synnistä. Vastuu on rikoksista, mitä on tehnyt ja ne täytyy sovittaa, mutta se vapautti synnistä. Aamen. Vapautti niin kuin suorittaa sen rikoksen loppuun, mistä on tuomittu. Joo. Että niin mä sen niin miellän sen asian, että ei meillä on vastuu yhteiskuntaa, mutta meillä on ensisijaisesti vastuu Jumalaa. Ja ainoastaan hän voi vapauttaa Jeesuksen Kristuksen kautta niin kuin synnin kahleista. Eli vanha Pauli on kuollut ja Kyllä se on kirjaimellisesti kuollut se vanha Pauli kyllä ihan täysin. Että ei siitä ole jäljellä kuin roiskeet. Kyllä se on nyt niin kuin sitä uutta sitten. Että jos ei muuta, niin kyllä se tuolla kaikille vankitovereille on tullut selväksi. Kyllä se kaikki, jotka tuntee mut, on huomannut. Että kyllä se on tullut meikäläisellekin selväksi. Muistaa sut entisessä elämässä ja nyt kun saa sun kanssa olla tässä ja rukoilla ja kokea sitä Jumalan yhteyttä. Kuuliko sä ennen musta mitään järkevää juttua aikaiseksi? Ei mulla paljon järkeviä juttuja ollut. Oli niitä
pilleripäissään tehtyjä juttuja ja kaikkea muuta, mutta ei järkevää juttua. Kyllä. Mutta ei ollut sullakaan Janne. Ei ollut, kyllä se oli se elämä itselläkin aika semmoista, että kuitenkin nuoremman poikana aloitti se päihteiden käytön se 13 vanhana ja halusi olla paljon pois kotoa. Mutta sanottakoon, meillä on sama tausta muuten. Kyllä. Kotona oli kuitenkin... Mitä meinaa tää? Muistaaks lapsia, kun pistettiin näin käsi? Ei sitä saanut pistää, tuli läpsyä Ei käsi. Joo, niin. Tuli läpsyä käsi. Sanotaan sitten, että kun sä oot ollut Jehovan todistajaperheessä, niin kuin isän puoli oli jo Jehovan todistaja. Mutta se antoi kyllä sitten niin kuin uskonnosta ihan väärän kuvan sillä lailla. Ja sen takia mä ihmettelen, että mä oon niin uskossa, vaikka se oli uskonnollisuutta. Joo, kyllä. Että jos mä olisin uskonnollisuuteen, niin mä en olisi ikinä mennyt siihen. Joo. Mä olin niin karvat vastaan sitä uskonnollisuutta. Mutta sitten taas nyt täytyy erottaa usko ja uskonnollisuus. Kyllä. Ne on kaksi eri asiaa. Omat teot ja Jumalan teot. Joo. Niin kerro vaan. Niin, että kyllä se on niin kuin itse tänään niin konkreettisesti tässä, mitä ollaan päivä pyöritty yhdessä ja saatu kokea tätä yhteyttä, niin myös elänyt se vanha elämä näiden keskusteluiden kautta kuitenkin tullut lähelle ja tällä, että kun näkee sen, itse käytti 17 vuotta päihteitä sieltä 13 vanhasta pojasta ja eli sitä katuelämää, tuli väkivaltaiseksi, joutui elämään väkivallan kierteessä. Anteeksi, että keskeytä. Joo. Arvaas minkä ikäisenä ensimmäisen känni otin? En tiedä. 5 vanhana. Okei. Löysin lisää jemmapullo ja menin juomaan sen. Kyllä. Olin nähnyt mallia, niin täytyy koko pullo kietasta. Niin jatka vaan. Sama. Niin, että se on niin kuin jotain suurta, kun tänään näkee sen, että 10 vankilavuoden jälkeen ja niiden kaikkien asioiden, isojen asioiden, henkirikoksen ottanut toisaalta hengen, joutunut käymään niitä asioita läpi, mutta se, että Jeesus toi siihen kaikkeen pimeyteen ja siihen, toi elämän, toi tulevaisuuden ja toivon, mitä ei ikinä ollut, niin se oli jotain valtavaa kyllä, kun sai kohdata siellä sellisä elävän Kristukseen ja sai niin kun sai syntyä uudesti, sai aivan uuden ajatuksen. Koko elämään kaikki muuttui heti siellä ajatusmaailmassa. Raamattu nimenomaan sanoo, että minä annan teille uuden sydämen. Se käännös voi mennä niin, voisi ajatella se asian niin eri käännöksessä, että minä annan teille uuden ajatuksen. Mä voisin täältä lukeakin, kun sattukin. Kiitos Jumalalle, että se myös johdattelee tällä. Se aukeaa tästä Hesekielin kirjasta ja täällä sanotaan, että ja minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumiistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun käskyjeni mukaan, noudatatte minun oikeuksiani ja pidätte ne. Aamen. Aamen. Uuden ajatusmaailma. Kyllä, ja se on valtavaa, että se kova narkomaanin ja murhaajan sydän, kun se saa sulaa, kun me kohdataan Jeesus, me saadaan lihasydän, me saadaan tuntee, elää ja kokea. Se on niin mahtavaa, ja tässä kun tämä sanoo, että henkeni minä annan teidän sisimpään, kun me saadaan se Jumalan pyhä henki, minkä Jeesus on meille luvannut ja antanut. Se on niin valtavaa. Me saadaan elämäämme rauha. Vaikka voisi sanoa, että on yksin sellissä, mutta ei ole kuitenkaan yksin. Ei ole. Herra on ollut kyllä uskontuen jälkeen niin jokaisena päivänä niin konkreettisesti läsnä, ettei ole ikinä tarvinnut miettiä tai epäillä, kuka on muuttanut mun elämän. Ei ole sellaista niin puhetta, että olisi joku kuruukko jossain. Joo, ei ole sellaista. No, Pauli, miltä se tuntui silloin, kun sä tajusit, että Jeesus on todella sovittanut kaikki sun synnit ja sä koit sen syntien anteeksi saamisen, niin osaatko sä mitenkä kuvata sitä sun niin kuin, sitä tilannetta, kun sulle kirkastui se asia?
No se oli kyllä valtava vapauttava tilanne. Että kyllä se oli, käytiin niin kuin tunteiden ääripäässä ihan täysin, että kyllä se iso helpotus oli, voisi sanoa näin. Mutta samalla toisen kautta sitten tajus oman syyllisyytensä, se paino siellä, mutta sitten taas kun saa jättää ne sinne Jeesuksen jalkojen juureen, niin sitten se vapautti. Vaikka sen jälkeen tullut paljon muuta, mutta niin kuin paljon koitettu muuta, niin kuin koitettu monen kautta, niin kuin Paula on koittanut sitten taas niin kuin omia valheitaan tunkea, mutta kyllä se on niin kuin kirkkaana pysynyt siellä, että se synti on siellä Jeesuksen jalkojen juuressa ja se pysyy siellä. Ei mun tarvitse sitä enää kantaa. No niin mitä sä sanoisit nyt sille ihmiselle, kuka tätä katsoo? Sille, joka on tämmöisen syntitaakan alla ja kokee, että ei ole niin kuin pääsyä, että on niin kuin tiensä päässä, niin haluaisitko sä sanoa jotain sille ihmiselle? Ottaa käpälät ristiin, lumpiot lattiaan ja rukoilee Jeesuksen nimessä vapautusta synneistänsä. Niin kyllä se toimii. Se on toiminut 2000 vuotta sitten, se toimii tänäänkin. Joo, kiitos. Ja koko 2000 vuoden ajan on ihmisiä kääntynyt uskoon ja ei se ole mitään humpuukia. Jeesus on ja elää. Joo, kiitos. Janne, sama juttu. Mitä sä koit silloin, kun sä yhtäkkiä tajusit, että todellakin, että sun synnit onkin anteeksi annettu, että se niin kuin kirkastui sulle, että sä pääsit siitä taakasta, niin kerro jotain siitä. Mä muistan, kun sä tulit sinne selliin ja sä olitko Naantali aurinko ja sanoit, että nyt mä tiedän, että mun synnit on anteeksi annettu. Niin pystytkö sä kuvaamaan mitään siitä? Niin, kun mä sen tajusin, sain tulla siellä sellissä tieni päähän, nähdä sen, että mistä mä oon tulossa, mihin mä oon menossa ja mikä mä oon ollut. Kun Herra kirkasti sen, niin se synnin tunto ja se kaikki oli niin valtava. Mutta kun siinä sai sanoa, että Jeesus, että sä oot ne sovittanut. Sai niin kuin uskoa sen pelastuksen omalle kohdalleen. Se oli valtava vapautus. Vaikka sen jälkeen niin kuin tosissaan joutui itteensä kattoon pitkän aikaa todella läheltä niiden tekojen perusteella, mitä oli tehnyt ja tälläin. Mutta tänään saa uskoa siihen Raamatun paikkaan, että siis jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Se mikä on vanhaa on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Niin se pätee sullekin tänään, ketä ajattelet, että sun teot on niin pahoja tai jotenkin sellaisia, että sä et pysty ikinä elämään niiden kanssa. Mutta kun me ollaan Kristuksessa, niin me saadaan olla uusia luomuksia. Se kaikki vanha on pois. Aamen.